Hei, minä olen Anastasia Kozlowski, Hyvän olon koulutuskeskus Aitologiasta. Ja tänään haastattelen kouluttaja Erja Lahdenperää, joka puhuu luovuudesta. Erja Lahdenperä, sinä koulutat luova prosessia ja olet valmistunut Taikista. Onko kyseessä joku semmoinen taidekoulutus? Luova prosessi on prosessi, joka itse asiassa on meillä arkipäivässä mukana. Me teemme tosi paljon asioita, kuten päätöksiä, luovan prosessin kaavan mukaan. Ja on hyvin arvokasta niin kuin ymmärtää, mikä on se luova prosessi, koska siinä on selkeästi toisistaan eroavia jaksoja. Joo. Eli kaikille se meille ehdottomasti se luovuus ja luovan prosessin ymmärtäminen kuuluu. Joo. No jos käyn luovuuskoulutuksessa, niin mitä minä sitä saan ja mitä se pitää sisällään? Siitä saa ennen kaikkea sen ymmärryksen siitä, että on olemassa niin kuin tiedon ja asioiden keräysvaihe. Sitten on hautomavaihe, jota mä usein itse nimitän kaosvaiheeksi. Ja se on esimerkiksi tosi vaikea kestää, koska silloin ei vielä ollenkaan näe sitä lopputulosta, ei tiedä mihin tämä päätyy. Ja sitten oppii ymmärtämään, että missä vaiheessa niin kun jotakin vaan ruvetaan tuottamaan, ehkä kehitetään, ja missä vaiheessa taas niin kun prosessi on hyväkin, tai se lopputulema on hyväkin avata kriittiselle tarkastelulle. Mm-hmm. Että ei avaa sitä liian aikaisin. Ja sitten toisaalta taas hankkii siihen sen palautteen ennen kuin sitten menee sen todella niin kuin julkaisemaan jonnekin vaikka nettiin. Joo, että on tärkeä sitten tuntea ne vaiheet ja tavallaan missä vaiheessa kuuluu tehdä joitakin. Kyllä, ja se auttaa kestämään esimerkiksi sitä kaosvaihetta. Että tietää, että se kuuluu prosessiin, että itse asiassa ei ole mitään vikaa, vaikka ei vielä näekään sitä lopputulosta valmiina. Joo. Antaa, osaa rentoutua, osaa antaa prosessille aikaa, osaa palata siihen ehkä vähän satunnaisestikin, järjestää jopa olosuhteita niin, että vilkaisee aina asiaa yllättävissä kohdissa. Okay. Eli se kaoskin voi olla tosi hyödyllinen vaihe. Siis, luoviin prosessiin kuuluu se kaosvaihe. Ehdottomasti hautomaisvaihe tai kaosvaihe. Okei. Että jos ei ole kaosvaihetta, niin ei ole luovuutta. Joo, se tarvitaan siihen, että uutta syntyy. Okei. Ja luovuus on nimenomaan uuden synnyttämistä. Joo. Mutta se on vähän niin kuin raskaanakin olemista, että täytyy jonkun aikaa malttaa odottaa. Ja kuitenkin kaikki edellytykset pitää hoitaa. Eli pitää tehdä kaikki se hyvä valmistelutyö, että se on mahdollista syntyä. Joo. Kiitos, että hyvin lohdullista tietää, että se kaos jotenkin kuuluu siihen, että voi sitten varmaan kestää tosiaankin paremmin sitä kaostakin, kun tietää, joo, että se on välttämätön edellytys sille, kyllä, uuden syntymiselle. Joo, no tuleeko minusta luovempi, jos osallistun sinun kurssille? Kyllä, käymme läpi paitsi prosessia, myöskin niitä asioita, jotka edesauttavat luovuuden avautumista. Puhun vaan avautumisesta, koska luovuus on kaikissa ihmisissä. Joo. Ja sitten käymme läpi myöskin niitä, mitkä niin kuin estävät sitä luovuuden pukintaa. Eli kun oppii tunnistamaan, mikä auttaa, mikä haittaa, osaa luoda paremmin olosuhteita ja tehdä myös sellaisia harjoitteita, jotka auttavat luovuuden virtaamista. Siinäkin on paljolti virtaamisesta kysymys ja siitä, että antaa tiettyjen rajojen sisällä niin kuin tulla asioita ja sitten vasta sieltä niin kuin pääsee sitten valitsemaan. Mutta sitä virtausta pitää ensin synnyttää. Se on esimerkiksi se, mitä oppii tällaisella luovuuskurssilla. Joo, eli tavallaan minussa on jo jonkinlainen luovuus, mutta minä opin tavallaan antamaan sille tilaa. Kyllä, ja ihan menetelmää, jolla sen antaa niin kuin ilmentyä, antaa tulla ulos itsestä. Joo, kuulostaa hyvältä. Kiitos.